Ne olisi tarkoitus lähteä pikku Suomen kiertueelle. Nyt ei lähty Norjaan, mutta nyt lähdetään itärajalle ja siitä katsotaan pohjoiseen pikku hiljaa tai etelä. Jännä nähdä. Nyt mennään ekaan yöpaikkaan. Keli on komea. Nyt pistetään leiri, katsotaan kauan tässä viihdytään. Mitä Vilma on mieltä? No, tää on ihan mieletön paikka. Onhan tää. Viritettiin tohon markiisi. Nyt tulee auringon suoja, niin pysyy kylmänä toi auto ja noi foliot ikkunaan. Niin se on vähän mukavampi nukkua. Jaha, lähdettiin Vilman kanssa vielä pienelle iltakävelylle. Katteltiin maastokartta, että tuo aika komea kallio, ja kun kävin sukelteleen, niin näin. Niin katsotaan pääsisikö sinne ylös jostain, sieltä voi nähdä pitkälle. Ei ihan hirveän pitkälle päästy, niin Vilma jäi jo syömään tonne mustikoita. Eka mustikat. Ei no, Yrkkämäki. Hurja urheilusuoritus, ainakin meni 10 minuuttia, voi juoda taas korinkaljaa. Meni 10 minuuttia, kun jäätiin syömään mustikoita. Niin just näin. Aika pitkälle näkyy. Hieno paikka. Se oli semmonen huikee retki. Ihan hirveä vaellus. Ainakin 7 minuuttia. Ja koko aika hengen vaarassa. Mennään takaisin autolla. Vaikeeta on lähteminen näin hienosta paikkaa, mutta me vähän suunnitellaan täällä. Eli me ollaan jossain, ei me tuo olla. Missä olla? Ei me ollaan punkaan. Täällä päin. Nyt olisi mahdollisuus Joensuussa Ilosaarirokki. Niin ehkä saatais sinne liput 1 päiväksi. Se olisi Kääriä ja Apulantakin tänään. Niin ajateltiin, että ajellaan tästä nyt ehkä 3 tuntia Joensuuhun. Ja siitä lähdetään tänne Ilomantsiin suuntaan sitten huomenna ja Möhköön ja varmaan Patviitin suo ja Pieline. Eli luultavasti nyt ehkä lähdetään nyt niin Joensuuhun. Ollaan siellä ainakin 1 yö ja sitten lähdetään tälle alueelle. Sitten sieltä voi lähteä takaisin tänne pyörimään, koska täällähän meillä on sitten on Savonlinnaa ja Punkaharjut ja muut, että jos tulee semmoinen olo, että haluaa tänne takaisin. Ei me takaisin tulla, me mennään tänne ylöspäin, Kuhmoon, Suomussalmi, Kuusamo, Hossa. Ja sitten mennään tänne ja ei tule ikinä takaisin. Niin, täällä on meidän vanhoja reittejä, tuossa on 3350 kiloa. Ollaan käyty tuo, sitten tossa on tommonen viiva, onko täällä kilosa ja se on tuo toisella puolella, mutta se menee tonne etelän tai Norjan rannikolle kanssa. Ja tossa on joku 4400 kilosaa. Se on itse asiassa joku kieppi täällä. Kieppi täältä. Ja aika hyvin ollaan täällä tikattu nämä kaikki pohjois. Mutta nyt täytyisi siivoilla pikkuhiljaa. Lähtee sinne Joensuuhun päin. Joo, kelit on niin hienot, että ei kyllä... Ei tältä rannalta. Ei tekisi mieli lähteä. Niin. Näkyykö se toinen puoli? Joo. Mitäs näkyy? Ei. Niin täällä näkyy. Näitä ollaan käyty mutta itse asiassa ei... Täällä ei ole Tästä puuttuu 1 reissu kokonaan, koska me tultiin viime vuonna Uumajasta Vaasaan. Tää tie ajettiin ja pyörittiin täältä Moiranassa ja täällä ja käytiin, oliko se Loovundin saarella? Oli. Tuokin käytiin. Ja sitten ollaan, tää on ihan eka reissu mikä tehtiin niin Lofoteille joskus 10 vuotta sitten. Joo. No, täältä muuten puuttuu, me ollaan kyllä ajettu nää kaikki. Ihan varmasti. Mutta nyt päätettiin tosiaan, että nyt pyöritään täällä. Täällä ei olekaan pyöritty. Ei oo. Niin nyt voi piirtää sitten taas tämmösen syherön tänne näin. Joo. Vikat tsekkaukset, ettei mitään jää ja sitten lähdetään päristelemaan jonnekin. Ilosaari-rokkiin, pieni kontrasti tästä näistä maisemista, mutta käydään kattoo. Ja jos jää ihan hirveästi harmittaa, niin tullaan takaisin.
Siitä lähti matka kohti Ilosaarirokkia, rock. Toki siellä ei ole varmaan paikkaa meille, mutta mennään johonkin. Kyllä me joku parkkipaikka löydetään. Moi vaan tänne tultiin! Ilosaarirokki, että pärähti. Vähän muuttu noi maisemat, mutta tämmöstä se kesälomareissu on. Täällä täysin Hakametsä. Tuonne mäkeen. Seuraavaksi Kääriä ja Apulanta ja huomenna lähdetäänkin sitten kohti itärajaa taas. Ei muuta kuin aamulla kohti erämaata. Ja täysiä! Lumen alta löytyy katkaistu virta. Tänään ei hopenen kuulu merelle sijoittaa. Sammalet peittävät, sammalet ympäröivät. Ilosaarirokista on selvitty, oli aika huikee, veti Apulanta ja Kääriä ja Kaija K aika kovaa. Nyt lähdetään tästä sitten, tää oli hieno leirintäalue, tämmönen satama tässä Joensuu Siimeksessä. Ja tästä lähdetään tekemään siirtymää, kunhan Vilma selviää tuolta kuskin rooliin. Mä en aja tänään autoa, mä join muutama kalja aamusta, mutta tästä lähdetään jatkaan itärajalle päin. Mennään kattoo joku mukava mesta sieltä. Tunni ajelee, kelit jatkuu vielä hienona. Eli kohti itärajaa tästä. Mutta tätä voi suositella. Tätä mestaa. Oli näppärä. Mennään vähän kävelemään, meidän tie katkesi. Puu on kaatunut. Sieniä löytyi jo. Me ollaan Ilomantsissa. Katsotaan, mihin me mennään. Olemme metsässä. Mennään tutkimaan. Täällä on tällaisia piitsejä. Tässä on niin paljon paikkoja, mistä valita, niin ei oikein tiedä. On hiekkaa, on täällä päin. Pirusti. Vau. Auto jäi nyt tonne ylös. On hienoa paikka. Ihan pirun hienoa ja on taas joku 30 lämmintä. Meillä on molemmilla just tämmöiset hyvät kengät tähän mustikan poimimiseen. Mustikoita on paljon. On isoja. What shall we do? Jos mä otan tonne, niin tähän voi katkaista kirveellä tossa. Onhan tossa aika rauhallinen kiva paikka olla. Ja toisella suunnalla oli yksi matkailuauto, niin ollaan täällä ihan omassa olossa. Siinä on just sulla oikeanlaiset kuule työkengätkin on. Ja rovastis. Siinä ei kauan nokka tuhis. Kohta on reitti selvä. Lähteeksi? Nyt päästiin. Kyllä täällä on ihmisen hyvä olla. Täällä on vaan kyllä näitä paarmoja. Onko paljon? Kyllä me selviämme. Ei ole paljon paarmoja, muutama vaan. Mutta mustikoita on. Niitä pitää kyllä kerätä. Ja sieniä. Selvitään taas vähän aikaa, kun on meillä ne pizzatkin. No niin, nyt syödäänkin sitten. Tehtiin pizzatäkkiä. Ei vaiska. Haettiin Joensuusta pizza. On näin festarin jälkeinen päivä, niin pizza maistuu. Jäädään varmaan tähän tosiaan yöksi. Aivan poikki. Aivan poikki. 9 yöksi ainakin ja sitten suunnitellaan tässä vähän lisää mihin ajellaan. Mutta on mustikkaa ja kaikki. On komeeta. Tää on ihan superfoodipaikka. Mä löysin Tata. Aika täydellinen Tata. Keskellä tietä oli hyvä, ettei päälle aja. Me ollaan viihdytty tässä pari yötä. Letkee mesta riippumatoissa maattu. Keli on aivan upea. Kello on 9 aamulla, niin täällä on jo 25 astetta lämmintä. Tänään pitäisi olla 30 astetta. Ja ihan pläkätyyni niin kuin näkyy. Tästä lähdetään, tosiaan kun on niin hyvä keli, niin pikkupistoja tekeen tässä ympäriinsä.
Eli nyt me ollaan, katsotaan tästä kartasta, Joensuusta tultu Ilomantsiin ja siitä lähdetty Möhkön kylää päin. Ja tossa on semmonen paikka, kun mikä tää on. Tää on niinku tämmönen suljettu leirintäalue tai mökkikylä, jonka on Ilomantsin kunta vuokrannut venäläisille 3 vuotta sitten. Ja sitten niillä on 51 vuoteen vuokrasopimus. Tää niin kuin noita mökkejä, kun kattelee mitä tuopa ei ole vaikka kuinka paljon, niin surullinen näky on sinne, ne homehtuu paikoilleen, kun kukaan niitä ei käytä. Olisi niin kuin upea mökkikylän paikka. Toki tää mun tieto perustuu ihan tekoälyn antamaan vastauksia, että miksi tää mökkikylä on kuollut. Pyöritään nyt, kun on niin hieno keli, niin tällä Möhkön alueella varmaan tää päivä ja katsotaan. Niin, niitä harjuja käydään katsomaan. Niin. Täällä menee sellainen pitkä joku harju, mennään sitä ihmettelemään ja sitten katsotaan, jos sieltä löytyisi joku kiva rantapaikka. Ja sitten lähdettiin. Tää on vähän kuin Kreikan se Kriaritsi-projekti, mutta tämmösiä mökkejä täällä on, jotka homehtuu tähän vähän. Jotain remontteja niihin on alettu tekemään, mutta se on sitten vissiin loppunut, jos tää venäläisten on lyhyet. Joo, aika tämmönen aavemainen paikka. Tuolla päin on savusauna. Käytiin siellä kävelemässä eilen illalla. Tuossa on uimaranta. Pieniä mökkejä. On hienoa tämmöstä harjua. Nyt tultiin Petkele. Onko tää Vilma Petkele vai Petkelijärven leirintäalueelle poikkea. Ihan reteä mesta, ihan hienoja paikkoja tossa. Ja sitten tää on Niemenkärki. Ja näillä keleillä tosi hieno. Kannattaa tulla ehdottomasti poikkeen. Tuolla oli saunat ja kaikki tällä kelillä. Nyt ei, no illalla vois mennä saunaan. Mutta tästä lähdetään jatkaa eteenpäin. Niin kuin näkyy, niin ei täällä nyt kauheasti väkeä. Onko täällä 3 autoa yhteensä parkissa ja muutamia telttoja. Pysähdyttiin ihan lähelle sitä leirintäaluetta tekee ruoka. Nopea tommonen pussipasta ja sitten jatkuu matka eteenpäin. Ja ihan tien vieressä. Hieno paikka täällä harjulla. Löytyihän se rauhallinen hiekkaranta. On aika hieno. Tultiin takaisin lähelle sitä äskeistä paikkaa. Heitettiin tosiaan se lenkki sieltä ja tänne Niemenkärkeen. Tämmönen ihan pieni hiekkapiitsi täällä. Tässä on tommonen kota, joka ei ole käytössä. Niin kuin tää kuuluu siihen mökkikylään. Tätä on kunnostettu, mutta noi on vielä tossa vaiheessa. Nyt ollaan 1 yö tässä ja sitten Vilma löysi jonkun huikean pikkulamme, missä voi päästä sukeltelemaan. Mennään sinne, se on tunnin päästä. Missä se on? Se oli kaunis järvi, mutta en tiedä yhtään mikä sen alue on. Mutta ylöspäin tunteroin. Nautitaan tää loppupäivä tässä ja lähdetään huomenna. Joo, en jatkaa. tästä hanttiin, että voi vaan ollakin. Joo, en mäkään. Ei haittaa yhtään. Syödään ja juodaan. Siinä nukutti hyvin taas. Tässä paikkaa oli melko komea auringonlasku. Kuvailen vähän Ronellakin sitä, mutta nyt mennään kattoo, että paljon on veden lämpötila. Mä veikkaisin, että noin 24. No niin, eiköhän se oo jo sen verran siellä lillunut. Ei ooko tommosen 26 astetta, että on se melko lämmintä vettä. 26, morje! Mennääs vähän kattelee, että tuo touhutaan ja katsotaan seuraava paikka. No niin, taas ollaan kartalla. Tai ei olla. Eli me ollaan nyt vieläkin täällä Ilomantsin tuo Möhkön lähellä.
Mutta seuraavaksi keksittiin, että lähdetään ajaa. Semmoinen, mikä järvi se oli? Kaunisjärvi. Kaunisjärvi. Se on joku lähdepohjainen, joku kirkas, se on jossain tuolla. Pitäisi päästä sukeltelemaan, eli ajetaan tosta Ilomantsiin, käydään Ilomantsissa. Tuossa muuta oli joku joki, pysähdytään siihen. Mutta sitten tälle alueelle, tuonne Koitereen itäpuolelle tai pohjois-itäpuolelle, niin mennään kattoon sieltä kirkasvetinen järvi. Pääsit Snorklaan. Se on tunnin matka sinne, mutta tähän Ilomantsissa pieni jätskitoppi. Ja me ollaan pyykkailtu. Tällä kelillä on ihan huikea, kun pyykit kuivaa ihan sekunnissa. Sitten meikäläinen löysi Kreikasta yhdeltä kiipeilykalliolta, joku oli unohtanut tämmöisen sinne, niin nyt se on kovassa käytössä, pääsee vähän edes reenaa sormivoimia kiipeilyyn. Mutta joo, me jatketaan tästä, kunhan ehditään. Piirretään vielä tuohon reitti, mitä me tultiin tänne. Niin milloin me lähdettiin noin viikko sitten, vähän reilu. Niin. On kyllä lyhyt matka. On, nyt ei lähdetä niinkö tänne. Nämä on aika pitkiä ollut. No. Mutta no niin, eikö me menty täältä, jos muistan oikein. Niin, Lahteen ja sitten me ajettiin tuolta Mikkeliin, käytiin kaupassa. Sitten me ajettiin Puumalaan. Käytiin moikkaa siellä kaveria. Meillä on mökki siellä. Sitten Jätskillä aina. Niin mitä kautta me nyt mentiin? Me mentiin sitten. Lähdettiin Ilosaareen. Eikä ei me ei vielä Ilosaareen menty. Me mentiin tonne. Aika kauan. Joo. Ja sitten me lähdettiin täältä vaan posotettiin äkkiä. Ilosaareen. Nyt menit väärin. Joo. Täältä. Mentiin Joensuuhun. Oli partyt. Sitten äkkiä tuolta. Mentiinkö me? Niin täältä me mentiin ja tultiin tänne. No, ja täällä ollaan vielä. Ja siitä lähdetään. Me ollaan menossa sinne Kirkkaalle lammelle. Ei tänne nyt ihan vahingossa aja, kun 10 kilsaa pitää ajaa tämmöstä pikkutietä. Hirveellä rytinällä mennään. Joo. Nyt jos ei ruuvit, niin... Onhan täällä tilaa ainakin. Ja järven rannalla. Ai että. Ja on sitten, ei näy varmaan tähän vielä, mutta on sitten. On turkoosia vettä. Mennään nyt kattoo. Tossa vähän syvenee, kato miten on hieno. On ihan turkoosi vesi kyllä. Vau. Wow. Me jäähän tänne asumaan. Onko kylmä? On vähän viileetä. En tiedä, tuolla on jotain liikettä tuolla vastapäätä ja tuolla toisellakin puolella. Täällä on aika monta paikkaa itse asiassa. Nyt käytiin Ilomantsissa, kun tultiin tänne, niin ostettiin oikeita Karjalan piirakkaa ja sitten joku supermega Karjalan piirakka. Meillä on niin kuin riisiä päällä ja tommoinen leipä pohjalla. Me jäädään tähän nyt 9 yöksi ja varmaan sitten jatketaan taas seuraavaan paikkaan. Vilmakin pääsi lilluttele. Tuoma kävi vielä snorklailemaan, siellä oli vähän puurunkoja, mutta ei näkynyt kaloja. Ei taida olla kalankalaa tässä lammassa. Tai sitten ne on syvällä. No niin, nyt tää onko Kreikassa. Tämä järvi on niin kirkas. Niin, Vilma otti tosta itselleen. Mä otin yhden kaljan, niin Vilma otti kreikkalaista viiniä, mitä on sieltä saakka tuotu kallista 3,50. Katsotaan huomenna, että ollaanko vielä toinen päivä tässä vai jatketaanko tuo aika komea mesta kanssa tuo ihan vastapuolella. Mutta se päätetään huomenna se. Otettiin aamutuimaan tosta hyvin lyhyt siirto, mitä 5 minuuttia toiselle puolelle lampea, kun täällä on tämmönen vähän oma rauha. Enemmän tuossa on tavallaan pääparkkipaikka, mihin ihmiset tulee aina päiväretkelle ja uimaan, niin siinä oli aika paljon liikennettä eilen, että tässä ei tuskin niin paljon. Meidän leirin purku oli vähän. Tadaa! Kauhea kaos, mutta kohtaan ne heitetään tuohon. Täällä on tämmönen hieno
uima-allas meillä. Ei huono. Jee. Sitten letun paistaa. Niin ja markii sit pitää pistää. Joo, hyvä idea. Poliot ikkunaa. Joo. Meidän vähän tommoset. Ei ihan istu nyt, mutta ei oo muitakaan. Hyvä. Pientä semmoista fiksiä olisi aina kaikkea tällaista. Ihan hyvin on. Ja sitten tää on erityisfiksaus. Spesiaalifiksaus, mutta noi on taas nuo magneetit ihan super. Enkä aloittaessa tiennyt, että ne on niin tärkeät. Tää on huikea paistaa lättyä. Saa tästä ottaa ja saas kattoo miten käy. Täydellinen heitto. Ihan lättymestari. Ai että. Ja siihen takas. Eli aamupalaksi syödään lättyä. Kattokaa nyt kato jo. Ihanko uima-allas. Herra jestas, se on hienon näköistä. Täällä on joku 30 astetta lämmintä. On virkistävä toi. Täytyy mitata Heisa. Mä tuon mittavehke. Testaa Vilma. Mitä näyttää? Tää on aika kauan täällä jo ollut, niin 24. Joo. Ja se virkistää. Tää virkistää. Miettikää. Mutta nyt lätyy. Ja siitä, bon appetit. Tuoreilla mustikoilla ja sokerilla lätty. Me lähdettiin pienelle retkelle tuolla toisella lammella ja täällä on sitten aika lähellä toinen järvi. Ihan mielettömät maastot, voi vitsit. Katsotaan, täällä menee joku pieni polku. Kuivaa on niin kuin kuuluu. Kyllä täällä näyttää kalaa olevan. Mä oon 2 pikkuahventa saanut ja 1 kauhea hauki meinas käydä kiinni. Onneksi ei käynyt. Ja äskenkin nyppäs joku. Kyllä täällä kalaa. Ei se nyt tuli ihan järkyttävää. Ai että. Vähän voisi olla isompia. Joo, mustikkaakin tulee. Eränä kun pari isompaa pääsi tossa, kun kompastuin, kun sitä aavia meinasin siitä kurkotella, niin muutama mustikka meni, mutta kyllä kyllä näitä vielä löytyy. Tuliko munat pataan? Ei tullut. Ei tullut munat pataan, mutta kuinka monta ahventa. niin. Mutta oli aika pieni. Pieniä oli. Mutta kyllä mä siihen vielä käyn koittaa. Siis mä tulin testaan tähän vapaa tämmöstä rikkinäistä. Ihan järkyttäviä ahvenia seuraa tossa, mutta ei mihinkään kiinni. Seuraa. Katsotaan, mä pistin nyt tämmösen pienen jikin pienellä päällä. Mä pistin tän kuvaan tuohon. Ei nyt seuraa, mutta katsotaan jos mä satun saamaan. Mutta huikeeta. On iso aavinko. Mä voin kuvata se. On iso ja on menohalu. Tää on isompi kuin se äsken. Tuossa on 40 senttiä toi viiva tosta. Niin, no. Se on, tuossa on ton verran varaa 40. No, ikinä nähnyt noin isoa aaventa. En koskaan. Siis. Näitä. Päästetään tääkin. Mene. Olis jo pannu karkeeta.
Just syötiin pizzat. Lähtihän se. No niin, seuraava päivä on. Kävi snorklaileen tuo normaalisti, niin näin nyt ne ahvenet möllötti siellä runkojen alla ihan kauheita. Mä menen kattoo, mä vaihdan taas sukellussysteemit tähän ja mennään kattoo vieläkö ne möllöttää siellä hauskan näköistä. Lähdetään kattoo. Nelisen päivää ollaan oltu nyt täällä Kaunisjärvellä ihan sairaan hieno päivä. Ei täältä ole, mä taas lähteä minnekään, mutta käydään kattoo jotain paikkoja tässä lähellä. Aina tänne pääsee takaisin. Jos... Me ollaan nyt niin kuin jossain siellä joo. Tolla alueella Ilomantsi yläpuolella. Niin nyt ajetaan sitten siitä Hattuvaaraa ja siitä itärajalle päin. Viedään johonkin tänne. Niin. Siellä on toi Koiterenjoki, niin mennään kattoo millainen paikka siellä. Tästä ei ole sinne kuin tuntisen siirtymä pikkuteitä. Ja eikö täällä ollut joku suo kanssa? Joo, se oli, onkohan Koivusuon luonnonpuistoalue se taitaa olla. Okei. Okay. Nyt saavuttiin Koitarenjoelle. Ihan nätti mesta. Tuo iso suo. Katsotaan nyt, jatketaan nyt saman tien matkaa Euroopan itäisimpään pisteeseen, joka on itään päin. Semmoisen 4 kilsaa, niin käydään siellä pyörähtää ja katsotaan tullaanko tähän johonkin joenposkeen yöksi. Ja käydään kävelemään vähän tuo iso suo. Nyt ollaan tosi lähellä itäisintä pistettä. Niin tonne. Yes, täällä. Mennään vielä kurkkaan, tuolta näkee ihan Venäjälle saakka. Eli täällä. Ja se on tuo saarella, noin pari. Ei varmaan näe. Mutta nyt ollaan tosi idässä. Ollaan käyty tosi pohjoisessa ja tosi etelässä. Nyt ollaan idässä. Ei näy vastustajia vastapuolen rannalla onneksi. Vähän jännitti. Tuosta järven yli me mennään, että heilahtaa vaan. Mutta joo, tää oli tämmönen paikka. Ajellaan sitten tästä takaisinpäin ja jäädään johonkin tuohon lähettyville yöksi. Ja näihin kuviin täältä Venäjän rajalta.